No niin, tänään pelataan Minecraftia osa 2. Terve! No niin, aloitetaanpas tästä peliä Minecraft. Ja sitten mitäs osa 2 voitaisiin tänään tehdä? Ja sitten tänään ehkä tulee osa 3. Mutta kaivohommia tänään. Tai vähän parempi farmi, joten ei laiteta noita lentoasetuksia. Kello on ton verran, joten voi alkaa nukkua. Noin. Pistetään kaikki. No voi. Paska. Bädibu. Toi ja toi. Viisi iron ja ihan kiva. Mitäs täällä on kaikkea? Tää on mun vierashuone. Ja tänään pelataan Minecraftia. Niin kuin näette, 5 ironia ja 19 kiveä. Oi, paska. Paper. Verratas. Paskaa. Tää on tyhmää tehtävää. Ihan paskaa. Pistää paskaa tonne noin. Ja niin kuin 2 kerran tekee näin. Siihen. Joku siellä huutelee. Mutta aikoutto se pystyy noin korkealle, mutta ei tän yli. Aika tyhmää. Tää mappi on hyvä mappi. Jotenkin säädetään tässä. Kulmapelinä. Netherissä mennään tänään käymään jossain kohtaa. Jossain vitun kohdassa. Niin vitusti ärsyttää. Saa vähän tuttakin. Ei oo ikinä ollut näin tyhjää. Kaikki turhat kamat tänne laitetaan paskarkuun. Pistetään tonne. Nyt tyhjän aivan plotus. Sais siitä tehdä ihan vitusti. Tää on uusi horna. Miksi tässä on? Viimeksi on toiminut ihan ai saakeli, kuka? Ei mua saa tappaa. Tajuatteko? Tyhmää! Kato, mennään zombia. Se ei näe mua varmaan. Ai suomaliksi, se tietää joka kolkan tästä. Umpikuja, pelin zombies, umpikuja. Sieltä selänne kikkaa ja saa selänne läpi ajaa.
Taisi olla. Ai. Menetikö hoppi? Mä kuolen täällä. Ei hitsi. Tää on rasittavaa zombi. Niin rasittavaa. Mä vaihtaa äkkiä skiniä. Ruma. Perushahmo joku. Vaikka toi. Nyt juostaan piiloon zombiin. Spawneri. Annetaan spawnata rahaa. Eikä muuta on. Ai saa. Ei Suomari, en halua kuolla, en halua. Tää on niin rasittavaa. Mä kuolin. No! Fuck! No! Ei, mä kuolin. No! Mä kuolin. Anna armoa! Armoa! Tänään armoa! Joo! Stop. Noin. Armoa, äiti. Anna armoa! Nyt sä muutus mua tänne tiputa, saatana. Seuraava. Sä oot niin mulkku. Mennään. Kas. Ei, valmista. Farmi. No, mä aion tänään tehdä uuden farmin. No. Miksi mä muuten kuolin? Koska mä oon huono. Ei käytetä no, 3 ämpäriä ja täytetään ne vedellä. Ja sitten tarvitaan tuolta. Sitten tarvitaan hakkuu. Jes, timanttihakkuu. Nyt pääsee timanttihakkuu hommiin. Tässä on niinku vesiottopaikka. Ja täks jaksoksi. Näytetään vaikka tästä joku hyvä alue. Miksi mä oon näin hiljainen? Ei siihen. Vaan tuohon. Onneksi tässä on vieressä täysin tasainen. Vesi. Täysin tasainen vesi. Tuohon yksi ja tuohon yksi. Pitäisi tulla täysin tasainen vesi. Kiinni. Pikkuhiljaa tästä.
Alkaa tulee selvä homma. Tossa. No. No voi. Ei ole kiva. Minusta aika. Mutta tästä ei saa tehdä mitään kommenttia, että jos tekee, niin Vili soittaa häkäröasiasta poliisi. Mistä minä kerron asiasta poliisi. Minä kerron asiasta poliisi. Niin kuin ismo. Mä kerron joka asiasta poliisi. Että mä hengitän. Mä kerron asiasta poliisi. No. No uudet äänitehostot on hauska tälleen. Kuulkaa vai tun. Moi. Annetaan tällä rauhassa. Annetaan tällä rauhassa. Siihen otetaan. Alkaa pikkuhiljaa yö, joten mennään nötöriin sitten. No niin, 3 uutta asetta. Aika hyvä. Tai noin niin aseita. Käydään tiikan kanssa. Pyöritetään päätä. No ei jaksa pyörittää. Ei. Ensi jaksot ehkä pelataan kaverin kanssa 2. Rauhansoturi. En halua pornoa. Siellä on virtaa. Muiska. Pakko tehdä. Oot sä sika. Missä se isä? En halua kuolla. Minä en kuole tässä jutussa nyt. Ainakaan tuolla sikamielellä. No, kyllä. Villu kuoli, koska sikan zombi tappoi hänet. No sikat zombi, kiitos. Lähde vetää. Tarvitseeko ehkä... Hei lammas, mä tarviin sua tähän videoon. Kerroks sä siitä asiasta nyt poliisille? Kerro. Hyvä. Etkä. Minä kerron asiasta poliisille, koska sika... Älä pilaa minun videotani. Villu kuoli, koska Magma puhutti ja tappoi. Magma puhutti. Mä tuon. Terveisiä Ornalta. Mä tuon terveisiä Ornalta. Tossa. Tää hitsi. Eiköhän se tämän päivän video olisi tässä pikkuhiljaa.
Eikö sen tämän päivän video? On 4 leveliä. Nyt mä menen hyvästellä minun tapponi. Oi maamme Suomi, possu mä menen mun lähisaarille. Mistä nyt läski? Läski. Sano mun saarelle, me muuten kuolee, hei. Isäntä tappoi hänet. Possu kuoli. Nimeltä Possu kuoli, koska Vivisellä tappoi hänet. Eikö sen päivän videos pikkuhiljaa tässä? Ja sitten sanotaan moikka! No.